Toi muki on nyt suurin piirtein puolillaan vettä. Ja nyt mä laitan sinne aluksi ihan vaan muutaman tipan. Oho. Sinne meni ihan vaan muutama millilitra sitä vettä. Mitä tekee tuo? Nyt sinne meni vielä edes 10 millilitraa vettä. Okei. Eikä vieläkään mennyt edes 2 desiä vettä. Nyt siellä ei enää paljon vettä varmaan olekaan. Näette kuinka se palo leviää siitä. Mä laitan kohta vähän reilummin siihen vettä, kun tuo öljy lämpenee ja se vesi kaikki mikä sinne jäi, niin haihtuu tosta pois. Kohta Sepe vähän lämmittää sitä vielä. Joo. Nimittäin kotonahan normaali tilanne on se, että sinne jää se liesion päällä. Saa koko ajan lisää lämpöä sieltä lieden kautta. Ja näin ollen se öljy, joka siellä kattilassa on, niin tulee koko ajan lisää lämpöä. Lämmitetään vähän, että saadaan se vesi pois sieltä, minkä mä laitoin. He laittaa sinne uudestaan vähän enemmän sit kohta vettä. Eilen sanoi mulle, että mulla oli polttoainetta tässä pullossa. Mä otan huikan, niin näette kuinka palavaa se oli. Mistä se tietää, kuinka vahvat sun sisuskalut jo? Ei toi todista mitään. Ja se ei aika Joo. Ja se ei aika Ei kun se on pelkkää vettä. Se on vettä, ei se juonut öljyä. Oma jätkä veti raakaa pirttaa ikään syskiin. Ne. Äsken oli tappanurmikolla, nyt mä oon tappanurmikolla, mummu. Mummu, äsken oli tappanurmikolla, Olisi vielä pitempi karva, niin se olisi ihan niin kuin meidän Ihan kuin meidän niin. Joo. Nyt mä kaadan siihen kerralla hiukan enemmän vettä. Ja miettikää sitä, mitä mä sanoin siitä tulen leveydestä ja korkeudesta ja miettikää vaikka tuonne asuntovaunuun se tilanne. Okei. Siinä ei mennyt vielä edes 2 desiä vettä, eli vajaa mukillinen. Eihän siinä mitään. Kunhan itse on alla. Oisko uskonut, että siinä voi käydä näin? Ja niin kuin näette, siinä meni kaiken kaikkiaan vajaa 2 desiä nyt vettä. Ja tuli ei sammunut. Nyt mä kaadan kerralla täydellisen mukin tonne vettä ja näette sen veeskahduksen, mikä siitä tulee. Kato remmasta. Saadaanko se kaikki kerralla? Nyt kato pilvi. Nyt tulee iso. Se näyttää savumerkkiä toisella puolella rantaa. Täällä yhtään palokuntalaista paikalla, joka tulisi sammuttaa tulipalo. Pelee! Pelee. Pelee! Kuka se on? Iitan isä. Se oli sellainen. Vesa, saako sitä mitenkään vedellä sammumaan?
Aika epätodennäköistä, että saa. Nee. Siis se vaatii, siis kyllähän sen saa tietysti, jos on vaahtoa ja vettä on riittävä määrä, mutta sanotaan, että ei kotikonstia. Vaahtaa ja vettä. Sama koskee muuten nyt näitä kynttilöitä, jos niissä syttyy allaspalo. Älkää vaan laittako niihin vettä. Nimittäin steariini ja vesi reagoi sillä tavalla, että se ikään kuin räjähtää. Siitä tulee semmosia peukalonpään kokoisia palloja, jotka lentelee ympäri ämpäri. Ne on kuumia ja kaiken lisäksi erittäin suuri todennäköisyys, että ne levittää tulipalon. Muita hyviä kysymyksiä? Ja nyt kokeilen vielä seuraavalla 2 desillä, että jos se sammuu. Aika tulla täällä vielä. Ja tää menee nyt kerta heitolla tonne. Ei se vaan riivattu sammun. Tutkitaan tilanne sitten, kun meillä on kotona kuitenkin sen kattilan kansi. Mitä tapahtuu, kun me pannaan kansi siihen päälle? Nyt kansi. Ja tässä sitten varoitan sitä asiaa, että nyt jos ton kannen lähtee avaamaan tässä vaiheessa, erittäin suurella todennäköisyydellä sieltä tulee todella iso leima. Koitan varovasti ottaa sen kannen siitä nyt pois. Apuna käyttää hiukan vartta, mä en viitti itsekään mennä siihen lähelle, että jos sattuu jotain. Tällä kertaakaan se ei sammunut. Hetken jo kuvittelin. Nyt jos siinä kattilan kannessa olisi ollut vielä kosteutta, joka olisi mennyt tänne sisälle, niin todennäköisesti sieltä olisi voinut nousta aikamoinen patsas vielä ylöspäin. Nyt kun se on jo kerran tukahdutettu, se on syttynyt uudelleen, niin jokohan se nyt sammuu vedellä. Ei siinä ole sammun verejä. Sammu! Ei se sammunut. Joo. Hyvä. Mun osuuteni tältä iltaa